Terve, täältä tullaan iltauutiset pöntöltä, niin jaha, pitää panna pyörimään tämä, noin. Niin siellä se Tiianen pesässä on, että se tuonne tuli vähän aikaa sitten tuohon pessään. En tiedä, onko sillä niitä munia, kun pyörittelee se jottaa siellä, mutta kun ei sitä näe mitään. Kun se lähtee aina pois, niin pannoo tuonne. Noita höyheniä, noita mitään siitä, ei ne höyheniä, jotta villaa sen. Jotain se kiääntelee ja viääntelee tuolla, en tiedä mitään se. Laittelee siihen itsensä hyvästi paikalleen. Sori vain, että ei tänä aamuna on kerinyt aamu-uutisia tehdä, kun eikä tulla oikein ollutkaan mitään uutisen aihetta. Vilkasin minä vähän sen, mutta tänään on ollut taas kiireinen päivä. Päivä, ei aina kerkiä kaikkeen näyttää, että lyhyeksi kävi tämä päivä. Kun paljon proteettia on, niin nyt ajattelin ottaa tämä iltauutiset nyt tämmöllä pitämällä kaavalla, mutta tämä on vaan nyt tätä Tiianen tässä on. Mutta tuo vasen puoli se on hiljasta, että siihen saa nähdä, tullaanko kettään. Niin. Mutta en ole tänäpänä nähnyt sinä, olisi kukka käynytkään. Mitä nyt tuolta vähän kävin läpi. Eli aika paljon kävin läpi. Siinä se jottaa tonkki itselleen paikkoon se siinä kahtelloo hyvin. Yöpuulle se vissiin suunnitteloo siihen mennä. En tiedä mitä se kaivaa. Joku työhän sillä on. Näyttää, että kohta koko lintu kukkuu tuonne. Se on aika paljon sammalta ja sitten pohjalla koliennöi ne munaa. Jos sillä on. Ei sitä vakta tietoa, ei ole siitä. No niin, nyt se rupeaa. Nyt on hyvä pesä. Mutta kai se tuo pesä pitää tuollakin on laidella oikein hyväksi. Näettekö sinä, että on siinä karvoja, ei kun se itse pörhistellään siinä. Joo, niin se tekee. Niin se aina tämä pimmeksi lipi tämä kamera, kun se kamera luulo, että siellä on yö, niin se lyöpi sen yöajan sitten, kamera muuttaa yöksi. Linnut aina on tuossa tukkona, niin se silloin käsittää, että nyt on yö. Yö, mutta ihan niin kuin valakonen joku olisi ollut tuolla, mutta onkohan ne tiiä sen munat valakosia vai minkä värisiä, mutta mistäpä sen tiedä. Yleensähän ne on herkästi näkyvissä, mutta tämä on kyllä jännä, että se pitää piilossa. Tämä onhan sitten kylmää aikaa ollutkin, mutta nythän on kyllä tarkennut ihan vapaastikin näkyy. Meetpä tietämään heidän historiaa, että mikä se on. Siinä se työhellö, että ei se ihan levollista ole siinä se homma. Kai se on tämmöistä elämää. Tiiaisille. No se silloin kun aamusella huomaa, niin kyllä se silloin nukkuu, mutta aika hyvin, mutta silloin kirveijää sitten touhuemaan siinä itseensä. Joo, ei tässä nyt tämän kummempaa ole nyt nähtävissä, niin että tässä iltauutiset on ja ei muuta kuin hyvää yötä kaikille. Ja hyvää iltaa ensin ja sitten hyvää yötä. Nukkukohan hyvää. Tiianekin pääsee nukkumaan sitten. Ja kai sitä pitäisi minunkin vähän nukkua. Yön se on. Ei muuta kuin moi moi kaikille.
tasapuolisesti. Moi moi!